reagoi salaman nopeasti, mutta eipä kuhdaile Nikkekään. Willy aikoo lähteä perään, mutta sitten hänen päähänsä pälkähtää parempi ajatus. Molly ja Rubens näkevät, kun Nikke ui satamamuurin luo. Nyt vasta Nikke ehtii vilkaista vaivalla hankkimaansa taulua. Se ei varmaankaan ole aito Rubens. Niken ilmiömäinen muotomuisti saa linjat asettumaan oikeille paikoilleen. Tämän abstraktin taulun mallina on aivan ilmeisesti ollut Molly Moll. Willy kyttää tikkaiden yläpäässä, aikoen ottaa taulun pois Nikeltä, vaikka lempeätä väkivaltaa käyttäen. Mutta Nikke aavistaa Willyn aikeet. Varotoimenpiteenä hän puhaltaa täyteen niin sanotun koepallon, jota hän pitää aina mukanaan, ja päästää sen ilmaan. Yhdellä sormenliikkeellä Nikke loihtii vesitiivistä lakistaan esiin snorkkelin ja periskoopin. Willy ilmoittaa pahoilla mielin lyöneensä vahingossa Niken kallon murskaksi. Mutta Nikkepäs uikin aivan ehyin kalloin satama-altaaseen ja tarkkailee härän silmän takaseinustaa. Kapakassa on ilmeisesti sulkemisaika käsillä. Nikke antaa periskooppikatseensa vaeltaa ylöspäin. Hän tunnistaa maalariateliessa Mollin muodot, josta on mahdoton erehtyä. Nikke nousee pintaan satamamuurin suojassa ja lakki saa taas entisen muotonsa. Hän huomaa, miten vesi alkaa värjäytyä. Vesiväreen maalattu abstrakti kuva alkaa liueta veteen. Alta paljastuu väärä Rubens aitoine muotoineen. Nikke vilkaisee vielä kerran ateljeehen, ponnistaa ja kiipeää ylös vesikourua pitkin. Miten hän oikein pystyy kiipeämään näin vaivattomasti? Hänen kengissään on piilossa kiipeämisraudat, jotka tulevat esiin kantapään painalluksella. Nikke lähestyy varovasti epäilyttävää ateljeita. Tunnelma sisällä on epätoivoinen. Willy nyyhkii, että murhaaja on tulossa tappamaan heidät ja hän lupaa ilmoittautua poliisille vielä samana päivänä, mikäli elää siihen asti. Ikkunaan koputetaan. Willy uskoo näkevänsä aaveen ja pyörtyy kauhusta. Rubens ja Molly näkevät Niken, jossa ei ole yhtään mitään aavemaista. Nikke tuntee kiivaita, mutta miellyttäviä väristyksiä. Hänen on kuitenkin keskityttävä Willyin. Hänen aivonsa toimivat tarkkuusvaan tavoin. Tarkalleen 91,53 kiloa. Mutta kuka vaaniikaan oven takana? Taidekauppias Kuuno Ketku. Koko tapahtumasarja kulkee nyt kristallinkirkkaana Niken sisäisten silmien edessä. P.P. Rubens maalasi Mollin kuvan ja Ketku myi sen hyvällä hinnalla taiteenkeräjä Pösölle. Willy toimitti katapultin avulla rikostoverinsa huvilan katolle. Tämä heitti sieltä köyden, jonka Willy kiinnitti puuhun. Näin taulu saatiin varastetuksi, jotta sen avulla saataisiin kiristetyksi lunnaat. Kaikki tunnustavat nöyrästi, että juuri näin kaikki tapahtui. Rubens päätyy taas oikealla omistajalleen Pösölle, jonka ei tarvitse tietää, ettei taulu ole aito. Onhan se joka tapauksessa Rubens-nimisen miehen maalaama. Juridisesti kaikki on siis niin kuin olla pitääkin, ja kuten tiedetään, se on pääasia nykyaikana. Taiteessa ja taidekaupassa ei mikään ole mahdotonta.